Huomenta. Huomenta. Simo Salminen on yksi suurimpia suomalaisia viihdelegendoja. Mm. Simo on ollut mukana yli 40 elokuvassa ja sadoissa TV-ohjelmissa, sarjoissa. Ennen kaikkea Pertti Spede Pasasen ja Vesa-Matti Loirin kanssa. Salminen on varsinaiselta ammatiltaan kuitenkin taiteilija ja sokerileipuri. Viime vuosina hän on keskittynyt lasitaiteeseen. Mm. Elämä on kuitenkin myös koetellut Simo Salmista. Takana on vaikea sairaus, konkurssi ja nyt aivan viimeksi kotikin paloi alta. Kaikesta tästä huolimatta mies jaksaa olla elämän myönteinen ja positiivinen. Taiteilija Simo Salmisen koti Espoon Leppävaarassa on lohduttoman näköinen. Asunto tuhoutui tulipalossa pari viikkoa sitten. Siellä se on asunto. Koti, joka paloi. Tai osa siitä vaan, mutta nokin haitat on ilmeiset. Mutta ei itketä, eikä surra pieniä. Palo sai alkunsa kynttilästä. Multa se vaan unohtui sillä tavalla, että kun päivä rupesi paistamaan, niin se kynttilä liekki ei edes näkynyt. Ja en vaan muistanut, että se oli päällä. Se oli loisunut sinne sängyn alle? Joo, se oli ton itse asiassa Jamppa Tuomisen levykannen päällä ja siitä se oli luistanut lattialle. Ja kun se oli yöpöydän nurkalla, niin se luisti siihen sängyn reunan alle. Ja se oli siellä sitten kytenyt jonkin aikaa? Joo. Ja se syttyi itse asiassa vasta joskus iltapäivällä 2-3 välillä, että se palo niin kauan. Ja jos mä olisin käynyt kotona, mä olisin ehkä huomannut, että se palaa. Sen verran täällä on tulta, että nämäkin oli praksisten rikki. Se oli tässä just missä seidot, niin siinä. Nurkkapalo. Simo Salminen, jos kuka, on saanut nähdä viime vuosina elämän varjopuolet. Yrityksen konkurssi jätti jälkeensä suuret velat ulosottoon. Eläkkeestä menee 30%. Siitä ei sitten ihan hirveästi käteen jää. No ei, siitä kun 325 euroa joka kuukausi menee netosta pois, niin sillä lopulla on sitten yritettävä pärjätä. Kaiken lisäksi Salminen sairastui vakavasti. Semmoinen niin sanottu helikobakteri, jolloin mun paino putosi aika paljon. Että 15 kiloa meni puolessa vuodessa ja siksi se onneksi löydettiin. Mä tulin tänne Espooseen asumaan. Mä oon miettinyt näin, että kun on oikein jyrkkä ylämäki, niin sit tulee pitkä loiva alamäki sen jälkeen. Että vauhtia riittää. Mulla on semmoinen luonne, että mitä vaikeampaa on, sen enemmän mä taistelen. Taisteluaan Salminen jatkaa taiteensa voimin. Ateneumista hän valmistui 60-luvun alussa. Muistot ovat tallessa verstaalla. Tämä on mun varhaisin työ, jonka mä oon tehnyt Ateneumissa silloin. Tätä nyt ei ole putsattu, tästä on tehty muottia. Se on valettu pronssiin. Salminen tekee uusia lasitöitä jatkuvasti. Teoksia on näytteillä Espoossa. Noin se käy. Tämän nimi on Elämän ketju. Tämä on vanhaa kansanperinnettä. Kun tehtiin pannun alusia semmoisista pienistä koukkutikuista, niin mä otin sen idean ja tein isomman. Tätä voi jatkaa niin kauan kuin elämää on. Pitäisi olla niin kuin Navarronen tykit, tämmöinen sarja. Ja se idea on se, että pannaan kukkat tänne piippuun, että antaa kaikkien tykkien kukkia. Kaiken sen jälkeen, mitä olet elämässä nähnyt ja kokenut, moni ihminen kotikatsomossa on todella suurten murheiden alla, niin mikä on ne elämän ohjeesi, että miten tästä elämästä sitten selviää? No mulla on jotenkin semmoinen elämän katsomus, että ei kannata olla niin kuin töykeä toisille ihmisille, vaan myötä elää niiden kanssa, niin sieltä saa vastakaipua aina. Se on se perusajatus. Näin Simo Salminen. Onnea ja terveyttä jatkoa vaan, Simo. Tuli nimittäin voimakkaasti vanhat ajat mieleen nuorena poikana tuolla MTVn kahviossa, kun siinä istui samassa pöydässä. Pertti Spede Pasanen, Simo ja Vesa-Matti Loirin ihan tosissaan äsken kun katsoi. Näin se, mä oon muuttunut. Kyllä.